Joulu on tullut taas ja joulupukki miettii, että kuka helmareista on ollut tänä vuonna kaikista kiltein. Olga on ollut kiltti tyttö tänä vuonna ja mä uskon, että joulupukki antaa hänelle paljon lahjoja tänä vuonna. Onko joulupukki myös tarkkaillut Collin käyttäytymistä? Itse en ole huomannut käytöksessäni pahemmin virheitä, mutta vinkkaisin joulupukkia tarkkailemaan Jenni Danielssonia. Entä mitenkä tuo päävalmentaja? Onko hän ollut kiltti tänä vuonna? Ja mitä mahtaisi toivoa joululahjaksi? No niin, eli nyt on jouluaatto ja joulupukki lähtee matkaan. Ensimmäinen etappi on Evertoni ja Tinnin luo. Tinni avaa lahjat, mutta lahjat ei olekaan Tinnille, vaan ne on tarkoitettu Sannille Espanjaan. Tinni huomasi, että paketti, joka sille tuli, ei ollutkaan Tinnin. Ja se lähetti sen mulle tänne Espanjaan eteenpäin. Mutta paketin sisältö on sellainen, että en halua sitä vain itselleni pitää, vaan haluan jakaa sen entisen kämppäkaverin kanssa Italian ajolta Tuija Hyyrysen kanssa. Me avattiin Sannin kanssa tämä paketti, mikä tuolla on kierrätty. Ja mitäs sieltä tulikaan? Sieltä tuli helmipöllö, joka purasi Sannin nenästä. Sitten se iski mulle silmään ja lähti liioittelemaan ja toivottaa hyvää joulua ihan kaikille.